Tervetuloa taas ja hyvää huomenta kaikille ja alkavaa viikkoa kaikille. Ja täällä sitä ollaan tässä Niilo 22 keittiössä ja terveisiä vaan kaikille ja kiitos Fadille oikein kovasti nyt lahjoituksesta kyllä. Ja tuli kyllä tarpeeseen, kahvit tuli tarpeeseen, mä katson yksi juttu. Meillä on kyllä täällä vielä on kyllä tätä Brasilian tätä papuja. Papuja täällä on. Mutta en ole lähtenyt sitä vielä ottamaan siitä, niin kiitos nyt lahjoittaneelle. Niin lähdetään testaamaan, kun en ole testannut aikaisemmin, niin presidenttipapuista tehtyä kahvia, niin lähdetään nyt sitä. Tuli kyllä tarpeeseen, ei tarvitse kauheata kuraa tuossa nyt juoda sitten. Juoda kauheata kuraa, niin lähdetään tästä. Ai, maistus varmaan sullekin. Lähdetään tästä ruotimaan nyt sitten kahvia. Katsotaan kahvia ja katsotaan, miten se täällä päin sitten toi kahvinteko onnistuu. Miten täällä se kahvi tehdään, sitten lähdetään sitä katsomaan sitten. Siinä on meidän kone. Siinä on meidän kahvimeishinkari. Kiitos siitä. Kiitos tästäkin lahjoittaneen. Oikein kovasti lahjoittaneelle siitäkin sitten. Näin. Tästä sitten. Ei muuta kuin ruotimaan kahvia, papuja vaan tonne. Noin. Sinne papuja. Noin. Siinä on papuja, kannet kiinni. Vesi on valmiina täällä odottamassa, kylmä vesi. Vesi on siellä odottamassa valmiina. Sitten masinaan heti. Vauhtia masinaan. Sitten katsellaan tänne. Tonne, että minkälaista paahtoastetta me haluamme kahvista. Mitä me kahvista haluamme. Minkälaista paahtoastetta me kahvistamme haluamme. Sitten. Haluammeko me kahvista ihan hienoa vai normaali kahvia vai sitten ihan karkeata kahvia. Mutta me otamme hienoa kahvia. Me otetaan nyt ihan hienointa kahvia, mitä toi kone meille jauhaa, niin otetaan tässä presidenttikahvista irti hienointa kahvia sitten. Sitten tänne etupuolen katseluun, kun katsellaan etupuolta. Siitä, montako kuppia me haluamme täältä kahvia, niin me otamme 12 kuppia ainakin tätä kahvia. Jauhamme tästä 12 kuppia ainakin jauhamme kahvia ja siitä kone on siinä ja ei muuta kuin tosta painetaan nappi. Pidetään paussi. Pakko pitää pause. Avata tämä. Ja katsoa paljon sitä kahvia. Tulee mukavasti. Lisää. Tämä vähän tottaa, mutta ei se mitään. Kun näette, niin tottaa. Pakko laittaa pause. Perkele! Saatanan meikäläinen! Kattokaa nyt! Perkele, mitä mä soppasin tässä äsken! Ui saatana! Nyt ollaan kamera kiinni! Mä rupeen siivoon!
Ja katsotaan kohta lisää. Tämmöstä kävi tällä kertaa. Hui piru! No niin, täällä hommat vaan kusee käsiin ihan täysin, että täällä on pöydällä kahvia, kun näette, niin meikäläisellä vähän lähti vähän kädestä toi. Tämä lähti vähän kädestä, tämä toi, mikä kuuluu, toi tämä. Tämä vähän lähti kädestä, kun mä katoin paljon siihen kahvia, että onko se meni jo yli maksimin toi kahvi, niin hitto, kun se lähti niin saatanasti käsistä, ja lopputulos on tässä. Voi saatana. Lopputulos on siinä. Kyllä saatiin, onneksi mulla oli kamera paikalla. Mutta on se todellista juttua näin. Tosta mä en ota yhtään enää kahvia. Kattokaa paljon sitä kahvia menee nyt hukkaan. Hirveesti menee kahvia hukkaan. Oi saatana. Nyt menee kyllä tällainen kahvikasa hukkaan, että ei voi muuta sanoa, että kahvia menee hukkaan aikaa saatanasti. Nyt kyllä vituttaa. Ja vituttaa rankasti. Saatana. Mä en oikein voi sanoiksi kuvata, kuinka nyt on hermot kireellä. Miksi, kun kävi tämmönen juttu. Varmaan sullakin leviäisi kyllä hermot. Tai ottaisi hermoon samalla tämmönen tilanne, jos itsellä kävisi tämmönen tilanne. Niin varmasti ottaisi hermoon, jos tämmönen tilanne kävisi itselläskin, että oot just laittanut kahvia ja sit sulta lipsahtaa kahvit käsistä, niin varmasti kyllä nousis kato hermot pintaan oikein uskomattomasti, mutta ethän sä mitään videoa kuvaa kuitenkaan. Tai sit jos kuvaat videon, niin et sä ei tietyt edes näytä tunnelmia, jos tapahtuu joku ongelma, niin siitä ei näytetä edes tunteita edes videolla. Ei täällä mikään ole tapahtunut, leikataan äkkiä pois. Leikataan se videolta pois, niin se ei näy videolla ne tuntemukset. Kuinka se ottaa päähän se, että kun kahvit lähti, niin kuinka se riapoo ihmisen mieltä. Se, että jos tapahtuu jotain, niin kyllä se ihmisen mieli on herkkä. Jos jotain tiettyjä asioita tapahtuu, niin kyllä sen tietää sitten, että se on tapahtunut. Kyllä sen tietää, että on tietty asia tapahtunut. Kyllä sen sitten tietää, että homma on kussut käsiin. Niin kyllä sen tietää sitten sen homman sitten. Tässä nyt vähän siivotaan ensiksi tätä sotku pois, niin voidaan jatkaa tämä homma. Mutta voi morjes, kun se lähti käsistä. Miten se tollain mulla lähti käsistä? Mä en vaan tajua. Miten se voi lähteä tollain käsistä? Mä katson sitä, että onko se jo tullut yli maksimin toi kahvi tosta. Ei, kun se lähtee käsistä, niin... Nyt ei tää maanantai alkanutkaan ruusuisasti, vaan alkoi päin persettä alkoi tämä päivä. Näyttää olevan sillä, että nyt ei tästä tule yhtään mitään. Nyt äkkiä sitä kahvia koneistoon. 1, 2, siellä on. Noin. Nyt äkkiä hommat nyt rullaamaan niin, että lähtee, kun ei tästä ei tule muuten yhtään mitään. Tää menee ihan pelleilyksi tää koko homma tässä. Tää homma tässä menee ihan tällaiseksi pelleilyksi vaan. Ettei tää nyt menisi ihan leikkimiseksi tää homma, niin... Tää nyt pitää saada loppuun kunnialla läpi tää homma nyt, ettei tää mene ihan tällaiseksi lasten leikkimiseksi. Menes nyt sinne koneistoon, piru. No niin, nyt kahvit äkkiä tulille ja tuosta vähän lisää tota juttua. Tois vaan kahvia. Mut
kuin tällä kertaa. Nyt se on loppu. Nyt toi on loppu. Se on loppu toi ja... Noin. Noin ja... Loput kahvit me laitamme tähän astiaan tästä sitten tämmöiseen pikkuseen... Näin, jos te näkisitte siitä, nyt näkisitte, että mitä täällä todellisuudessa tapahtuu, niin siitä näkisitte sitten vähän, että tästä laitan nämä loput tähän. Näin. Ne ei ole kahvit niin pirutti tuolla pöydällä sitten. Tai niitä on jo pöydällä vähän sen, mutta... Noin. Noin kun tääkin sottaa, niin saatavasti tääkin homma. Homma sottaa jonkunlaisesti tätä kahvia tähän pöydälle, niin tääkin pitää nyt putsata, että homma rokkaisi tässä nyt aika lailla 5/5, eikä menisi ihan lähtis lapasesta tää homma täällä nyt. Näin. Kahvimasiina nyt sivuun. Että täällä on joka paikka kahvissa, niin täytyy putsata pöydät puhtahaksi, että ei ole joka paikka kahvia täynnä. Tähän pitäisi rättiäkin vähän näyttää tähän pöydälle, mutta nyt ei kerkiä sitä tekemään tässä nyt. Kun kahvi hammasta kolottaa siihen malle, että se on pakko päästä juomaan sitä kahvia nyt, kun sitä kolottaa ja odottaa kahvihammasta. Mut semmonen tapaus tällä kertaa. Miltä sinun mielestä hommat lähti menemään? Aluksi lähti menemään niin, että lähtee hienosti. Hienosti lähti hommat. Hommat lähti ihan hienosti, mutta sitten ne lähtikin ihan lapaseen. Oikein menikin hommat. Ei mennytkään niin kuin piti. Hommat piti mennä hienosti, mutta ei sitten mennytkään. Kun mä ootin, että hommat lähti hienosti rullaamaan, niin ei. Ei kun... Sitä kahviakin meni hukkaan niin saatanasti. Siinä olisi saanut ainakin yhden pannullisen, ehkä olisi saanut kahvia silläkin määrällä. Ainakin olisi saanut yhden pannun. Tai kaksi. Ehkä tai yksi ja puoli pannua olisi saanut ainakin kahvia. Olisi voinut sillä määrällä ehkä kahvia keittää. Kun sekin pamahti tuohon pöydälle oikein, että lähtee. Ei, nyt ei lähtenyt vaan niin hyvin. Nyt jotenkin se lähti vaan, en tiedä mikä siinä oli, että jos ton olisi pystynyt ennakoimaan, niin se olisi ollut hyvä. Mutta kun ei noita asioita, mitään tiettyjä asioita ei pysty ennakoimaan, kun se tulee salamakirkkaita taivaalta, se tulee se asia ja se leviää tohon noin ja sitten se napsahtaa saman tien. Se napsahtaa heti, kun se homma tapahtuu. Se on niin pienestä kiinni, se ihmisten hermo, kun se tietty asia tapahtuu, niin se katkaisee kamelin selän saman tien. Näin. Oletko sinä parempi hermoinen, jos jotain tapahtuu, niin nauratko sinä sille asialle vai pamahtaako hermot saman tien? Niin kuin meikäläisellä menee, se on saman tien, jos joku tapahtuu, niin asia on siinä. Että se asia on perseestä, jos se tapahtuu. Niin kuin tässä tapauksessa kävi. Kun kahvi on kallista, kahvia ei saisi, yhtään sitä kahvia ei pitäisi saada mennä hukkaan, kun se kahvi on niin saatanan kallista. Kun en mä osta mitään tuosta halpaa kuraa. Toikin maksaa melkein 5 euroa. Paketti. Tääkin voi maksaa yli 5. Tää on saatanan kallis. Tääkin maksaa 5 euroa pottu maksaa tällainen. Mä en tiedä mitä tällainen maksaa tällainen paketti näitä papuja, niin mitä se oikeasti todellisuudessa maksaa. Mulla ei ole käsitystä. Mä en oo ikinä ostanut papuja. Presidentti kahvipapuja. En oo ikinä ostanut, niin en tiedä mitä tämmönen paketti papuja maksaa. Et mitä tämmönen paketti papuja voisi todellisuudessa maksaa? Pitäisi ottaa selvää, kuinka kallista, minkä hintaisia nämä on nämä paput.
Ai, no voi, voihan nyt, voihan paska. Tässä olisi ollut tällainen sulukia. Tässä on ollut tämmönen pussin sulkija. Tässä on tämmönen pussin sulkijatarra. Olis tässä. Mutta kun joku kaupan juntti oli laittanut tähän vielä tällaisen tähän päälle, missä on tää papun sulkija. Tässä on tää sulkija pussi, tämä sulkija. Mikä sulkee tän papun pussin sulkijan, olisi tässä. Niin tämän saatanan 50%:sen tarran tähän sulkijan päälle. Joku kaupan juntti on laittanut sen siihen. Eiks kaupassakaan osata laittaa sitä, että ei sitä pidä laittaa. Ei sitä pidä, jos tässä pussissa on tällainen pussin sulkija tarra, niin se ei pidä laittaa sen päälle tätä 50%:sta tarraa saatanasti. Ei se kuulu laittaa siihen. Täällä etupuolella se on laitettu oikeesti, mutta takapuolella se on laitettu väärin ton pussin sulkija tarran päälle. Perkele. Ei sitä kuulu siihen laittaa. Sitten tää ei pysty kunnolla tätä pussia sulkeen kunnolla, kun tässä on toi pussin sulkija tarra tässä. Jos pussissa on tarra, minä voi pussin sulkeen, niin ei sitä kuulu sitä semmoista tai toista tarraa sen päälle pistää niin saatanasti. Vaikka mä nyt vähän tällainen sanonkin voimasanoja sanonkin tässä, että ei voi mitään. Mutta näin se vaan tää aamu täällä yrittää lähteä käyntiin tästä. Positiivista on se, että mä sain kahvia, ja positiivista se, että kiitos lahjoittaneille erityisesti. Kiitos lahjoittaneille erityisesti, mutta näin kävi tällä kertaa täällä keittiössä. Ei nyt mennyt ihan niin kuin piti tää homma nyt. Tää homma ei mennyt niin kuin piti. Mutta ei tässä nyt ollut mitään sen ihmeempää, niin kun mä saan teidätkin pois tästä telineestä. Tää teline pitää laittaa pois. Viedä tää teline tästä. Teline lähtee hevon kuuseen toi teline tästä. Teline hevon kuuseen täältä nyt sitten. Noin, se laski alas. Se. Ja sitten tää kolmijalka tästä nyt hevon kuuseen tästä sitten jo. Tällässä, niin näillä se alkaa tämäkin viikko tästä käyntiin. Jotenkin tää viikko tästä nyt alkaa sitten. Mites nää jalatkin on tänä niin saatanan leveästi nää jalatkin tässä kolmijalassa, perkele, kun ei niitten kuulu tällä olla mitenkään leveästi tässä nytten, noin. Kun ei tää kolmijalka mahdu muuten yhtään minnekään, kun tilan puutteesta ei mahdu minnekään toi kolmijalka. Se on vaan tossa nyt ollut toi kolmijalka, kun ei oo tilaa sille, minne sen laittaa. Kun toi niin saatanan iso toi kolmijalka, niin sinne ei oo tilaa, minne sen laittaa sitten, mutta tällästä nyt tällä kertaa täällä keittiössä tähän aamuun, että nyt mä pääsen nauttimaan sitä kahvia vasta nytten pienen accidentin jälkeen. Muuten mä olisin jo nauttimassa jo kahvia niin, että lähtee. Tääkin video olisi jo kohta mä olisin jo päässyt laittamaan tätä melkein tulemaan, ei nyt ihan tulemaan YouTubeen, mutta laittamaan niin kuin sinne jo ajamaan koneelle. Käytettynä editti-ohjelman kautta olisin saanut tätäkin videoa kohta jo laitettua sinne päin. Mut kun tossa kävi toi pieni accidentti, niin en ihan päässyt heti, kun siinä pitää siivota ensiksi ja saada ne siivottua ja katsottua, ettei ihan hervoto ihan riakaleina sitten. Tän tilanteen takia, kun tämmönen pieni tilanne tässä kävi, mikä pitää siivota pois. Ei sitä voi vaan siihen jättää, että joo, jätetään se siihen niin, eikä tehdä yhtään mitään. Mutta semmoista. Tällässä tällä kertaa. Ei mene aina ruusuisasti. Ei varmaan mene sinullakaan. Että näin. Vai meneekö sinulla sillä, että ei koskaan tapahdu yhtään mitään? Pystytkö koputtamaan puuta, ettei sinulle käy koskaan mitään tapahdu mitään tilanteita? Jossa niin kun tulee käy joku tilanne jotenkin. Että lipsahtaa joku käsistä tollain, että niin kuin, että tollain, että lipsahtaa joku asia lipsahtaa käsistä tietämättäsi, että se vaan lähtee kädestä, että asialle voi yhtään mitään. Se kun se lähtee, niin se lähtee, sä et asialle voi yhtään mitään. Voit toivoa ja pelätä pahinta. Näin. Ja toikin tuli niin nopeasti toi asia tossa meikäläisellä, kun mä otin kiinni siitä, mutta se ei vaan pysynyt käsissä, se ei vaan pysynyt sormissa.
se ei vaan pysynyt sormissa yhtään. Ja sit se lähti ja se oli siinä, ne oli pöydällä. Onneksi mulla kamerat oli kuvaamassa tilanteen. Näin, nyt sitä kahvia ja ei muuta kuin... Ai mitkä kahvit. Kiitos kahvista lahjoittaneelle. Nyt on kahvit kohdallaan. Kun se on itse päässyt ensiksi jauhaan papuista ja sitten niin kyllä papuista tehty kahvi on 5/5. Se on ehdottomasti ja vielä presidentti. Ai mitä hemmottelua. Kyllä lahjoittajat tietää mikä on meikäläisen ykköskahvi. Presidentti. Ja sitten tulee tosi hyvänä kakkosena tulee sitten meikäläiselle. Tämä kakkonen presidentti on siitä. Ja tää tulee kakkosena. Brasilia. 2 vahvaa voittajaa on tässä. Tässä on meikäläisen kahvit, mitä tulee juotua. Presidentti ja Brasilia. Näin. Tässä on ne kahvit, mitä yleensä meikäläinen juo. Kultakatriinat ja sitten toi juhlamokka, niin ne on ihan juotavia nekin on, mutta ne ei ole meikäläisen niin meikäläisen makuun ne kahvit. Kyllä ne menee, mutta yleensä noi presidentti ja Brasilia on meikäläisen ykköskahveja, mitä meikäläinen yleensä sitten on, jos on varaa, niin ostaa. Mutta nyt tästä sitten aletaan tätä viikkoa sitten ja katsellaan enää 2 yötä ja sitten viikko vaihtuu ja sitten ketäs täällä... Jouni, Joni ja Joonakselle terkkuja. Kaikille nimpparisankareille ja 13 viikkoa menossa ja oikein mukavaa viikkoa kaikille. Ja olisiko se nytten se? Kun mä en edes tiennyt, että nyt... Mä en edes kattonut tuota sunnuntaita. Tule eilistä sunnuntaita en kattellut, että on toi palmusunnuntai. Tarkoitti sitä, että olisi se virpomisaika, mut kun tässä tilanteessa ei virvota, nyt ei pääse virpomaan sitten, lapset ei pääse virpomaan tässä tilanteessa, kun on tää tilanne tämmönen, että ei lapsia pääsetä virpomaan nytte. Ne olisi pukeutunut noidiksi ja olisi tullut virpomaan, mutta kun tää tilanne ei anna virpoa nytte. Kun tästä tilanteesta pitää päästä eroon tästä, mikä tää meillä tässä maailmalla jyllää, tai Suomessa ainakin jyllää tää tilanne. Jonkunlainen tilanne jyllää, niin tota. Niin pitäis siitä asiasta nyt pitäis saada tää homma purkkiin, että sitten tää homma olisi paljon parempi tilanne meillä täällä Suomessakin. Kun tuntuu, että tää lähtee ihan käsistä tää homma täällä ja kaikki väittää, että mennään 3. kierroksessa jo. Mun mielestä ei ole vielä edes 3. nähtykään. Millä ne määrittelee, että se on jo 3. kierros täällä menossa Suomessa jo? Niin millä ne sen määrittelee? Kysynpähän vaan. Katsotaan tähän vielä, kun mä saan koneet auki tästä, niin... Noin. Sitten tosta ja... Nyt on tosta ja sitten vielä täältä. Tosta ja sitten... Mitäs uutiset kirjoittaa? Ahaa, tätä on luvassa tällä rintamalla, tällä viikolla. Miten käy liikkumisrajoitusten? Ahaa, mitäpä se... Ahaa, Lapin mökit täyttyvät. Hmm.
Ei siinä lukenut oikein mitään ihmeä. Käykää ihmeessä lukea, niin käykää ihmeessä itse lukemassa uutisia. Mitä uutisia nyt on tarjolla, niin käykää lukemassa. Miksi tota jalkapalloakin saadaan pelata, kun sekin on aika lailla kontaktilaji? Että muka Teemu Pukki oli muka Suomen sankari, että miksi jalkapalloakin saa pelata tässä tilanteessa? Miksi kaikki urheilu pitäisi kieltää nyt, missä tulee lähikontaktia, niin urheilut kiinni. Se on nyt tämä homma. Urheilu kiinni, missä tulee lähikontaktia. Näin. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Aha, suun kuivuus ja rakkulat voivat olla oireita. Limakalvojen rooli ehkä merkittävä. Ahaa. Mutta ei tästä nyt sen enempää, niin käykää ihmeessä itse lukemassa uutiset, mitä uutista on ja sellaista. Niin mä jatkan tästä kahvinjuontia, niin näillä mennään eteenpäin. Tällaista oli kahvinkeittely tällä kertaa, että ei mennyt ihan putkeen. Ja se piti katsoa, että miten me saadaan hyvää kahvia papuista teille piti näyttää, mutta se ei mennyt ihan putkeen. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Pidä lippu korkealla, tanko liukkaana, se omat riitä, pitäkää toisista ne erityiset huolta. Ja oikein mukavaa viikkoa kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Hymyä huuleen. Jos sä näkee.